Yrittäjyys vaatii hulluutta! Yrittäjyys vaatii rohkeutta! Yrittäjyys vaatii päättäväisyyttä! Yrittäjyys vaatii heittäytymistä! Yrittäjyys vaatii uskoa tulevaan. Tervetuloa Linnealaivalle risteilylle Etelä-Konneveden kansallispuistoon. Ei minulla Konnevedestä ole muuta kuin hyvää sanottavaa, että jos katsotte katukuvaa, katsotte meidän palveluita, niin kertokaapa missä näette paremman miljoon kuin Konnevedellä. Konnevesi on kotikunta ja myöskin itselle paluumuuttajana niin tosi rakas paikka. Niin, miksei? Niin. Täältä on lyhyt matka joka paikkaan ensinnäkin. Tässä ollaan Keski-Suomen ja Savon rajoilla ja miksi ei? Eipä juuri ole lisättävää. Konnevesi on mulle muodostunut, mä oon asunut täällä 15 vuotta ja tästä on tullut tosi rakas ja tärkeä, hyvä paikka asua. Ja mulle oli itsestään selvää, että me halutaan nimenomaan ponnistaa Konnevedeltä käsiin. Voin jopa sanoa, että mä ehkä ajattelen niin, että jos meidän yritys menestyy, niin Konnevesi siinä samalla menestyy. Konnevesi on kotipitäjä ja reissullani olen kiertänyt ympäri Eurooppaa työn puitteissa ja lomamatkoilla vähän kauempanakin ja tullut siihen tulokseen, että Konnevesi on paras paikka toimia. Paras paikka asua ja elää ja harrastaa yritystoimintaa. Miksi Konnevesi? No, miksipä ei? Nyt kun katsoo tästä vaikka mun taas tuohon suuntaan, niin siinä on hieno syy. Meillä on todella hieno, kaunis järvimaisema, mutta sen lisäksi meillä on todella puhdas vesi ja hieno kalakanta siellä. Nämä kaikki liitettynä yhteen on sellaista, mitä ei joka paikasta löydy. Monesta paikasta Suomea löytyy näitä adjektiiveja asioita niin kuin yhtä tai kahta, mutta täällä Konnevedellä hienosti moni asioita. Konnevesi on minulle tärkeä synnyinkunta. Mä olin pitkään poissa, kävin Iisalmessa ja Kuopiossa ja sitten konnevetinen mies tuli ja haki minut takaisin Konnevedelle ja tänne tulin ja täällä on perhe ja koti ja täällä on hyvä ihmisten olla kiireettömässä luonnossa. Konnevedelle kannattaa tulla. Täällä on paljon nähtävää. Tää on semmoinen luontomatkailukohde hyvällä paikalla keskellä Suomea, hyvä kulkuyhteydet. No, sattuu olemaan asuinpaikkakunta ja näillä meidän tuotteilla on ihan sama missä niitä tehdään, niin sen takia se ei kannattanut muuallekaan lähteä. Niin, tänne on synnytty ja täällä on pysytty.